Moi ja tervetuloa taas mun mukaan tänne Imatralle Raksa-Lauran videoon. Kiitos kaikille nimiehdotuksista edellisen videon kommentteihin ja mun Instagramiin. Päädyin ihan tämmöiseen yksinkertaiseen informatiiviseen Raksa-Laura. Vähän kuin Laura-Laura, mut Raksa-Laura. Mulla on puoli päivää nyt mennyt siinä, että mä oon kierrellyt kaupoja ja käynyt hakemaan vähän kaikenlaista tarpeellista tavaraa tota mun remppaa varten. Mä näytän teille kohta. Mut sitä ennen mä käyn laittaa tulet molempiin uuneihin ja teen pikkasen polttopuita ja sen sellaista. Ei muuta kuin hommaa alkuun. Nyt on paneelia pistetty polttopuuksi ja hyvät tulet uunis. Mä kans vähän siivosin täällä, et on siistimpää. Vitsi, et ärsyttää, että on pitänyt niinku rikkoa ja jättää nämä kaikki rojut tänne näin. No, mut ei mahan minkään. Tärkeä ja paras asia, minkä tänään ostin, niin oli toi pien valo. Ehkä tarvisin vähän enemmänkin, mut hyvä, et nyt alkuun ees yks. Tää on kuitenkin tälleen budjettirakentamista, niin ei nyt käydä heti liiottelee. Käytetään kaikki rahat johonkin valoihin. Kohta on varmaan ikkuna rikki. Seuraavaksi pitäisi siivota vähän tota. Ja tehdä tähän välikköön se lattia. Aikamoista palapeliä. Enköhän mä tässä haile jo ihan väärin. Hyi saakeli! Täällä on käynyt vieraita ja ne on kakkinut tänne sisälle. Niinku anteeks, iu. Mä en kyllä ihan tämmösiä vuokralaisia tänne aatellu. Justiisa. Joo. Eli varmaan loukkuostoksille vai myrkkyostoksille. Et otetaan vastaan kaikki parhaat hiirtentorjuntavinkit. Minä en niitä tänne halua. Please. Ei. Fiksu meikä. Toi mun kämpilt mikron tänne, niin voi lämmittää ruokaa täällä. Tai on syö ennen kuin käyn siivoamaan noita. Mä en osta paitsi muutenkaan syönyt tänään mitään. Mikro on just mennyt rikki. Tää paki ovi ei kestä kiinni ja tää vahisee joku. Voi perjantai! Kyllä se ainakin niinku keväällä vielä toimi. Se varmaan meni paskaksi tossa mun kuljetuksessa. No ihan helvetin sama. Siis mä varmaan syön kylmää kahvilaatikkoa. No siis kiva, että toi mikron tänne. Sain iskeltä työkaluja lainaksi. Ja sitten tämmösen pistosahan tai mikä kuviosaha onkaan. Ja täällä mä ajattelin leikata noita lattialevyjä. Ja mä tässä vähän pohdin, että kui suuret mahdollisuudet mulla on niinku leikata suoraa tällä. Ehkä hyvin pienet. No joo, mä ostin kuitenkin kynän, niin voi ainakin merkata viivan mitä pitkin. Ja sit mulla on liimaa täällä, se tarvitsee noitten levyjen kiinnitykseen. Ja meillä on ihan paniikki iske kouraassa, kun en mä tiennyt hittolainen, että minkä mittaisilla ruuveilla noi pitää kiinnittää noin lattialevyt. En muista niinku yhtään, että millaisia ne oli silloin viimeksi, kun ruuvailin. No, kiitos Antti Valsille teknisestä tuesta. Sama kaveri, joka tekee sen vesivahinkorempan sinne mun kämpälle. Soitin hänelle ja hän neuvoi sitten, että jos tää on niinku 3 senttiä, niin ruuvin pitää olla niinku tuplamittainen. Ja mä olin ottanut tämän paketin sieltä hyllystä. Tää on niinku, no nyt mä oon repinyt sen pois tosta, mut 600 milliä. Eiku 60 milliä. 600 milliä. 60 milliä. Ehkä se on 60 milliä. Siis 60 milliä, ei 600 milliä. Perus 60 senttiset ruuvit, mutta joo, olipa aivopieru. No joo, sit tos pistosahassa, niin siinä oli, tai mikä kuviosaha onkaan, niin siinä oli ihan vaan tommonen pikku terä, niin sit mä ostin Biltemasta siihen lisää teriä. Ja nyt siinä on vähän tollanen pitempi. Kai se on ihan hyvä. En tiedä. Mä oon siellä ostaa tämmösiä kunnon jatkoroikan, mut ne on ihan sikakalliita. Niistä mä ostin tämmösen halvan, tää maksut yli 12 euroa. Mä ajattelin, että tää on hyvä, kun tässä on tämmöset läpän, niin ei me hirveästi paskaa tänne tai jotain. Ja tässäkin on vaan 3 metrin johto, et oisin halunnut sellaisen, missä on 5 metrin, mut ei ollut. Et no, nyt on tämmönen. Ai niin, ja vasara. Tää maksoi vissiin 7 euroa.
Ja vaikka on tänään ostanut uusia juttuja kaupasta, niin ekologisuus ja kierrätys ovat lähellä sydäntäni. Ja olen saanut myös torista jotain helvetin halpoja laattoja. Eli pikkasen mediaseksikkäämpi nimitys omalle persaukisuudelle. Minä tykkään kierrättää. Ei kun oikeesti, vois sitä ottaa pankista lainaa ja ostaa kaiken vaikka uutena, mutta kun mä en halua ottaa lainaa ja tää on paljon hauskempaa tälleen. Kyllä mä oikeesti tykkään kierrättää ja kaikkea tollaista käytettyä. Ja jos voi säästää, niin miksei säästäisi? Mä haluan tehdä tän niin halvalla kuin mahdollista. Tee ite ja säästää. Alkaa tää siivoaminen. Vitsi, kun mä en taaskaan muistanut ottaa kameran jalustaa mukaan. Joo, tälle palapelille niin kuin koko älykkyysosamäärä käyttö, että et mä saan tän oikein päin tähän. Totta, tää on päälipuoli. Tää on... Tänne jää niinku tämmönen kaistale. Onko tää tehty tyhjästi? Pakit oikeesti. Ei sitä ole järkeä laittaa tälleen. Eli siis se pitää varmaan laittaa niinku näin päin. Niinku nää onkin näin päin. Ah, perkele. Ja sit tohon näin päin ja sit tonne noin päin. Aivan, aivan. Enhän mä voi vaihtaa sitä toisinpäin. Tai voin, mutta se on ehkä vähän tyhmää. Nyt pitää kääntää tää toisinpäin. Ihan joutuu oikeesti käyttää aivoja. Eli tuo kulma tähän kulmaan, eiks je? Kyllä. Kyllä. Se olisi niinku näin päin. Ei kun tuo kulma. Tohon noin. Nyt 7,5. Pitää varmaan sahata. Musta jotenkin nyt tuntuu, että mä tarvisin jonkun oikean rakennuspukki-tukisysteemi-jutskan. Tää on tosiaankin ihan super hurja remontti, mutta jos oikeesti aiot tehdä ite ja säästää, niin ei tässä perhana mukaan auta. Halusin vaan kertoa teille, että mä en oo ikinä käyttänyt tämmöstä. Mut mä opettelen nyt. Ei se voi kauhean vaikea. No kyllä se tavallaan sitä viivaa pitkin menee silleen periaatteessa. Yes! Yes! Hyvä meikä! Vitti vaan taitavaa! Sitten... Katsotaan sopiiks tätä? Joo! Se on just eikä melkein. Sit mun pitää vielä tehdä toi yksi lovi tohon noin. Mut se on sit nyt jo helpompi. Ah, missä on nyt se mittanauha? Se oli 11 ja 8, olisiko ollut? Oikeesti. Hyvä meikä! Oho. Siis tälleen varmaan raksoitiin tähän. Sovi! Saatana! Ai niin, sen piti laittaa liimaa väliin. Wow! Tähän tulee laminaatti päälle, niin tätä ei toivottavasti hirveästi kukaan arvostele. Okay. Tuolla on reunassa siis pienkaistalle vanhaa lattiaa ja sehän on sahattu ihan vinoa. Tätä kohtaa pitää kyllä vähän suoristaa, mutta en uskalla todellakaan sahata, niin pitää vaikka puukolla vähän jyrsiä pois tosta. Ja mä en tiedä, onko tuo lattia kyllä tossa hirveän suora tuo reuna, mutta... joo, ei todellakaan ollut suora. 36,5. Voi perkele ja perkele. Eli periaatteessa
No 36,5 oikeastaan. Joo. Joo. 239. Pikkuhiljaa. Nyt mä sain tänkiä tästä suoraksi. Vasaralla ja puukolla, kun vähän nyrsin, niin hyvin lähti. Kannattaako mun tehdä tähän niinku pari tämmöstä varmaankin kandee? Muuten siitä tulee semmonen se, joo. Joku hengityssuojain olisi myös aika ok. Onks tuo puoli itse asiassa? Mä pistän tän päälle. Miten tää menee päälle? Tää tuntuu pahalta, en mä halua käyttää tätä. Nonni! Sitten pitäis saada levy paikalle. Toivottavasti menee. Jännittää! Ensimmäinen haaveri. Helvetin paha vekki puukolla peukaloa. Vuotaa. Pitää hakea tosta. Missä se teppi on tossa? Nyt tarvitsee ensiaputaitoja. Tää on kyllä vasemmalla kädellä vähän vaikeeta. Sitä pakottaa ihan perkeleesti. Ui, taas se lähti vuotaa. No perkele terävä puukko kyllä. Tää pitäis varmaan olla ensiaputarvikkeet myöskin. Mä en halua lopettaa tätä remonttia kesken vielä. No niin, nyt se ei vuoda, niin voi jatkaa remonttia ihan hyvin. Tässä varmaan olla viiltosuojahanskat. Ja ei meinannut sattuu. Koko ajan se otti jostain muutaman sentin tai millin kiinni, niin piti vähän sahailla ja puukolla nyrsiin. Nyt se menee. Mun sormi vuotaa aika paljon. Nyt te työnään. Mutta no joo. Ei se mitään, ei satu ainakaan, niin ei haittaa, jos tulee vähän verta. Mä en lähde täältä ennen kuin mä oon saanut tän ihan oikeesti. Okei. Siihen nähdään, että mä en ole mikään ammattilainen, niin mä oon oikein tyytyväinen tähän. Hito ylpeä itsestäni. Ihan totta. Ei tää nyt oo kuin ammattilaisen tekemä, mut tää on mun tekemä. Tekis mieli tehdä toi loppukolonenkin vielä tuolta, mut kello alkaa olla jo aika paljon, niin puolet jätetään ensi kertaa, ettei tää nyt vuoro enempää. No, verta ja hikee. Fucking mikro oikeesti vähän ärsyttää. Joo, mut ei kai siinä. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin ja moikka! Laita ihmees kommenttiin, jos jaksoit katsoa videon loppuun asti.